kun olet todella hajamielinen. Kulta? Niin. Ihanaa, kun muistit pestää pyykit, mutta... Sä taisit unohtaa hakea Vertin iltapäiväkerhosta. Perhana! Missä mun kännykkä on? Soita siihen! Minä soitan. No mitä? No se on varmaan siellä pesukoneen lähettyvillä jossain. Ei se ole täällä kävi! No, missä se... Ei tarvi enää! Löytyy! Kiitos! Noniin, kännykkä, avaimet, lompakko. Check! Kulta! Mitä? Hienosti muistit ottaa kaikki arvotavarat mukaan, mutta... Sä taisit unohtaa laittaa host jalkaa. Perhana! Sori Vertti, kun isä unohti hakea sun tuolta tarhasta. Ei se mitään. No hyvä. Menehän siitä. Äiti! No hei, kulta! Äiti, mä olin yksin tarhassa 2 tuntia! Sä välillä niin hajan mennä, että älä välitä sitä. Kulta! No mitä? Hienoa, kun muistit sulkea oven perässäsi, mutta... Siinä taisit unohtaa päästä kahvasta irti.